jo rupee säätämään, sun päätä kääntämään. Ai en saa sua mukaan mitenkään, ihan läpällä. Luulin etes joskus halut olla välittämät vähäkään. Mikä vitu homma, lähde raidan näiden jävien kanssa. Mukava taas olotila, ei tarvi mitään sponsoria. Jää vaan himaan niinku B-rapputalkkari. Miks lähtee mihinkään, jos telkas tulee salkkari? Minkä takia sun täytyy huudella, kun on tollanen puhella? Et voi jäädä paikoilleen, jos mä tuikkaan sun hellasi tulee.